taitava. Sitten mennään yhdessä hommeleihin. Yhdessä mennään. Tuo mun kanssa. Tässä keltaisulta. Kiitos. Ja oikein. Ohjaajan ja innakon. Joo. Miksi? Kun sun kesti sun. Toi on meidän heikko. Hyvä. Se oli hyvä. Tänne. Joo. Hyvä. Sitten jos mennään seuraavaan stallin autosta. No jees! Oliko outo? Oliko outo? Hyvä, se vielä. No niin, ei ole. Hyvä. Thank you.
käännyt.